olen Janne Kovanen ja mä oon laulun opettaja ja musiikin opettaja ja sen lisäksi toivottavasti hyvä tyyppi. Tärkeintä itselle musiikissa ja opettamisessa on se, että mennään intohimon kautta ja että se pysyy se kiinnostus siihen omaan juttuun. Ja koitan etsiä oppilaan kanssa aina se, että mikä puhuttelee just sua, eli just sitä oppilasta ja mitä olisi kiva työstää. Ehkä niin se intohimon kanssa työskentely on parasta. Yhdessä innostutaan ja sitten tutustutaan johonkin uuteen ilmiöön tai kappaleeseen ja se, että se myöskin joskus pääsee yllättämään, että miten paljon siinä lähtee itsekin mukaan jokaisen sen oppijan omaan. Mikä ikinä se oma juttu onkaan. Että jos lauletaan rockia, niin sitten lauletaan rockia ja jos vedetään jotain siistiä räppibiisiä, niin sitten vedetään sitä. Eniten tykkään viettää aikaa ystävien kanssa ja sitten ehkä tulee tietokoneen kanssa työskenneltyä paljon, jos teen musaa tai jos maalailen, niin se on tietokoneella ja sitten iltaiset videopelisessiot ystävien kanssa, niin sekin on aika kultaa.